tämmönen tuli hommattua nyt sitten. Ducati Panigale V4S 2018 vuoden. Teho tästä löytyy 214 heppaa ja vääntöä 124 newtonia taisi olla. Kuivapaino Ducatin mukaan 178 kiloa. Tiedä sitten pitääkö kutinsa. Tosiaan S-malli. Ja mikä erottaa S:n ja normin V4 niin on öhlisi alusta löytyy takaa, edestä. Sitten ilmeisesti kevyemmät vanteet, takovanteet. Ja sitten litiumakku, niin kuin näkyy, niin talli on tyhjillä ja korvette on myyty. Nyt oikeastaan vähän niin kuin lopahti jo aikoja sitten se kiinnostus autoiluun. C5 oli vähän niin kuin tekohengitystä siihen ja löytyi sille hyvä ostaja, niin laitettiin se eteenpäin. Palattu vanha harrastuksen pari, että ei todellakaan mun ensimmäinen pyörä, enkä kyllä suosittele ekaksi pyöräksi tätä kellekään. Taitaa olla mun 7. prätkä nyt. Kyykky on ollut aina kussatkuu ja tonnista ja nyt tää 1100 V4. Tosiaan mä laitan tähän kuvan, miltä tää tuli mulle 3 viikkoa sitten. Ihan vakiona pois lukien toi kytkinkoppa, avoin kytkinkoppa. Mä nyt pesin äsken pyörän, niin se on siellä on vähän kondisioa. Joo, mitä tähän nyt tuli itse laitettua, niin tankkiin noin gripit molemmin puolin. Ja tää risoma kytkien jarruneste säilyy, tässä olikin jo valmiina ja tää hiilikuitu tankin suoja oli valmiina. Risoman polttoainetankin korkki oli laitettuna tähän. Mitä mä nyt ite laitoin, niin feikki risomat. Mä en todellakaan maksa yli 4 hunttia alkuperäisistä peileistä. Ei tosiaan, ei tuu kuulonkaan. Nää on itse asiassa ihan hyvän laatuista. Näissä on vilkut samassa. Mun mielestä näistä näkee paremmin kuin niistä orkkispeileistä. Sitten tuli kilven teline vilkuilla. Kiinan malli. Ei näitä vissiin muualta saakkaan, mutta se istuu ihan hyvin tonne alkuperäiseen paikkaan. Se mitä mä huomasin, joku on pessyt tätä aikana jollain liuotepesuaineella, kun aikamoiset jäljet jättänyt tonne, en oo saanut vielä ainakaan pois niitä ite millään. Näkyy tommosia valumia. Jos jollain heittää hyviä vinkkejä, millä toi sais kirkkaaksi takas, niin otetaan kyllä vastaan. Niin ja sit mä teippasin nää satinin mustaksi. Ne oli alun perin niinku ton väriset. Joo, semmonen tuli nyt hankittua ja mä oon sillä reilu 800 kilsaa nyt ajanut 3 viikon aikana ja on kyllä edellisiin pyöriin nähdä niin ihan tajuttoman hyvä laite. Helppo ajaa ja vääntö tuntuu olevan joka vaihteella. Ja tosiaan niin ekaksi pyöräksi ei voi millään suositella tätä, että täytyy kyllä olla itse hillintää aika paljon, ettei kortti lähde joka risteyksen jälkeen. Pienen yksisteppin myllytyksen mä vedin siihen vahat pintaan. Näyttää vähän paremmalta. Joo.
Vakioputki tässä on tosiaan kiinni. Kuulittekin äsken miltä se kuulostaa. Aika kova ääninen vakioksi. Otetaan virrat päälle. Täältä tosiaan löytyy 3 eri moodia. On sportti, reissi, striitti. Sitten niitä voi oman maun mukaan. Niin Oman maun mukaan voi täältä vaihtaa apsia, paljon ottaa ja huistoestoa ja iskareet pystyy säätämään ja moottorin kaasuvastetta. Itse asiassa laitetaan toi haille. Noin. Ducati Traction Control, Ducati Wheelie Control, Slide Control. Wheelie Control on offilla sporttimoodilla. Ja quickshifteriä, säätöjä. Tää on tosiaan tää alusta. Kaikkea säätöä löytyy. Kierrosaikaa, mittarin taustaa, musta, valkoinen. Mulla on automaatilla se, eli pimenee, niin se menee mustaksi. Huoltoa, tosiaan 15 tonnia tällä on nyt ajettu. Ja pelättyyn Desmo-huoltoon reilu 8000 kilsaa jäljellä. Kalleen huolto näihin. Päiväajon valot, automaatti, manuaali. Sitten mistä mä tykkään itse, niin tässä on tää Vilkun automaattinen palautus. Ei käy sitä, että unohtuu vilkku päälle. Tämmönen. Mä lyödään se itse asiassa tosta vielä käyntiin. Rupeaa vähän poistuu jo kondensaatio sieltä. Semmonen. Vähän palikkaa tähän on tilattukin, on tulossa. Siitä lisää myöhemmillä videoilla. Yksi mikä näissä on versus siihen ihan uusimpaan malliin, niin kyllä tykkään tosta yksipuolisesta takaharukasta. Uudessa mallissa on se kaksipuolinen swingi. Se mikä erottaa 18-19 mallit uudemmista 2021 ja 22 malleissa tuo etukate on leveämpi ja siinä on ne aukot tässä ja olikohan niin, että 23 ja 24 mallissa on alakatteessa on myös kans ne aukot ja sitten on ne tuuleohjaimet vai mitkä lie onkaan. Semmonen. Kiitos.